No niin, huomenta. Tehdään tänään tämmönen My Day-päivä. My Day-päivä, joo. 13 on pakkasta. 6. päivä loppiainen. Ja lähdetään töihin. Mutta ensin aamutoimet. Joo, sitten otetaan tosta eväät. Joo. No niin, nyt on eväät pakattu ja pistetään jotain vaatetta vähän päälle. No niin, päivän asuvalinta. Ai niin, tähän pitää muuten laittaa huomioon vaatetus, kun tää mun asu on enemmän maastoutumista tällä kelillä. Otetaan tosta ja noin. Tehasalueella tosiaan meillä pakollinen toi huomiovaatetus, niin laitetaan noin liivit päälle. Ja sit ei kun menoksi. Otetaan täältä tulee leimauslätkä. Noin. Honda jää siihen. Ja me mennään jamalla. No. Otetaan vähän valoa. Noin. Laitoin eilen tosiaan ajastimella lohkoon tän kelkan ja toisen laitoin lataukseen. Katsotaan miten lähtee. Tosta ryyppy päälle. Sitten kaasua vähän. Mä sanon teille myöhemmin videolla tuolla loppupuolesta, miksi mä kokeilen useamman kerran kaasua ennen kuin mä käynnistyn. Kuin palmun alla. No niin, annetaan kelkan vähän lämmetä vielä tossa ja sitten lähdetään ajelemaan. No niin, nyt ollaan tullut työmaalle ja tähän kelkka sinne ja lähdetään leimaamaan itsemme sisään. No niin. On tällä kylmempi kuin 13. Rekka taitaa lähteä 20. Tätä minun mittari vähän näyttää viereen. Vaihdetaan työkamppeet päälle. No niin, nyt on työkamppeet päällä. Lähdetään teen keittoon.
tosta vähän teivät. Mä en täällä oikeastaan voi paljon kuvailla, kun täällä on kuvauskielto, niin en ainakaan mitään tarkempia kohteita, mutta kato, tässä saataisiin tossa jotain aikaiseksi, niin kuvata tältä päivää vähän työjuttujakin. Vähän kahtelemassa, että täällä on kaikki valmiita testisahaukseen. Pannas tosta tuo hihnä käyntiin. Se toimii hyvin. Jätetään se tohon automaatille. Eli ok. Oi. Täällä on pikku tilanne. Siinä on hakekuleti jummiin mennyt ja ketju poikki. Very nice. Totta, kunhan tullut työnjohto, että mikä tässä on tänne tullut alihankkijoita kuitenkin vielä joku 5 ukkoa, niin taisi olla heille suunniteltu tuo ketjun laitto. Tosiaan teen niinku megakupiosastolla hommia täällä sahalla. Elikkä mekaaninen kunnossapito. Joo. Ja se on kaikki valmista. Testailemaan. Joo, se olisi 6 tuntia työpäivää takana ja ihan hyvä kontenttia olisi ollut tuolla, mutta ei valitettavasti ole pystynyt kuvaamaan. Eikä saanutkaan, kyllä vaikka olisi voinutkin. Nyt odotellaan lisää apukäsiä, kun ei ihan mennyt putkeen tuo meidän testiajo tuossa. Ja pistellään siinä tässä välissä vähän pikapöperät nuomaan ja lähdetään takaisin tuonne tutkimaan vähän, että mikä homman nimi. Joo. Nyt on päivä täysin. Ja sitten pompalle pulikoimaan.
Ai että. Tekee kudaa. Tsekatkaa noita valoja. Ihan mielettömät nuo iltavalot tuolla altaassa. Ihan mielettömät valot. Huhhuh. Ihan mielettömät nämä valot täällä iltaisin. Että. Onpas vaan, kun mä suosittelen. Moikka!
Joo, ajellaan sitä kotiin. No niin, ollaan takas kotona. Sinne se meni 12 tuntia käydessä töissä ja vähän kylpylässä ja vähän kelkkailemassa. Joo ja hei. Mun piti sanoa siitä, että miksi mä käytän vähintään 2 kertaa kaasua aina ennen kuin mä käynnistän. Syy on tässä. Tohon on joskus hypännyt yksi Yamaha sen takia, kun kokeilin yhdesti kaasua. Nyppäsin sen jostain tuolta 15 metrin päästä ja sehän syttyi kerralla ja se hyppäsi tästä ja toinen suksi eillä tohon tallin seinään, niin sen jälkeen mä oon kokeillut 2 vähintään, että se ei oo jäässä se kaasu. Mut kiitos, että katsoit video. Tää nyt oli tämmönen My Day. En tiedä teinkö toista koskaan enää, mutta saas nähdä, että pistä jotain kommenttia, että oliko tässä yhtään mitään. Ja oisko mitään haluja nähdä jotain muita videoita vaikka Time Attack Miautasta tai muista harrastevehkeistä. Kiitos, moi!